Tervetuloa uuden kuukausikatsauksen pariin. Ja nythän meillä on käsittelyssä heinäkuu 2024. Ja heti ensimmäiseksi täytyy pyytää anteeksi ja olla pahoillaan siitä, että tämä kuukausikatsaus tulee vasta nyt. Mutta se johtuu yksinkertaisesti siitä, että mulla on ollut itsellä niin paljon kaikenlaista menoa ja tekemistä ja muuta, että ei ole oikein kauheasti ollut aikaa nyt kuvailla. Toki, niin kuin olet varmaan huomannut, niin olen mä joissakin tapahtumissa tämän kuun aikana käynyt ja niistä on video tänne tullut. Mutta varsinaista retkeilyä tai muuta ei ole ollut mahdollisuutta ja aikaa nyt tehdä. Mutta reissaamiseen ja retkeilyyn palataan siihen kohta ja sanotaan tässä vaiheessa sen verran, että jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistä ihmeessä tilaukseen. Tänne tulee asiaa kaiken näköisestä ja ei todellakaan mitenkään niinku tieteisjuttuna tai absoluuttisena faktana, koska meikäläinenhän kuvailee niin, että mä vaan menen paikalle ja kuvaan ja kerron sitä, mitä satun näkemään. Mä en yleensä kauheasti selvitä etukäteen. Mutta niin kuin varmaan oot tuolta taustalta jo huomannut, tällä kertaa kuukausikatsausta ei kuvatakaan niin sanotusta Timon Taipale studiosta, eli mun työhuoneesta, vaan Lappeenrannan linnoituksesta. Siellä näkyy Kaupunginlahteen, tai itse asiassa Kaupunginlahti on vähän tuolla, mutta Saimaata taustalla. Ja tuossa on rakunoitten hevosaitaus tuossa ihan muutaman metrin päässä. Mut mennään nyt tähän videon aiheeseen, eli heinäkuun tilastoihin ja puhutaan sen jälkeen pikkusen reissaamisesta, mihin jo hiukan vihjasinkin. Katsotaan, tarvinko mä tällä kertaa laseja, kun mulla on nyt täällä sitä luonnonvaloa, niin saatan jopa nähdä tästä ihan näin. Eli heinäkuussa mä julkaisin 7 videoa, 1 shortsin ja 1 livestriimin. Se oli se, mikä oli kuva poikittain vaakatasossa ja näin poispäin. No, tekevälle sattuu. Ja kun ei osaa, niin ei osaa, mutta opetellaan. Ja tosiaan vain 1 shorts-video. Tää on laiskuutta varmaan. Ei mulla heinäkuussa ihan niin paljon ollut kaikkea maailman tekemistä, ettei sitä noin 5 minuuttia, mitä shortsin nappaaminen omasta vanhasta videosta vaatii, niin kaikki ne säätöineen niin olisi löytynyt useampaa kertaa kuin toi 1. Mutta onpahan nyt videoita, mistä niitä on julkaisematta ja pyritään julkaisemaan niitä tässä syksyn ja talven aikana sitten vähän enemmän. Mitäs sitten muuta täältä löytyy? Yleisö, eli te siellä, iso kiitos. Olitte taas aika aktiivisia. 377 tykkäystä, 122 jakoa, 27 kommenttia. Hienoa, kiitos, tehkää sitä lisää. Eli joka ikinen tykkäys, peukunpaino, olisi sitten vaikka alaspäin, jos et ole videosta tykännyt. Jokainen kommentti, jokainen jako auttaa tätä mun kanavaa kehittymään ja kasvamaan. Vaikkei tää mun työ olekaan, eikä tarkoitus sellaiseksi tullakaan, vaan pysyä harrasteena. Ja on se kivaa, että te katsotte ja muutaman sentin meikäläinen siitä sitten joskus saakin. Sitähän sä tossa näet jatkossa, miten se on mennyt se senttien saaminen heinäkuulta. Mut mennään sitten vähän katselukertoihin. No niin, nyt mä vahingossa suljin. Elikkä heinäkuussa katselukertoja tuli hieman päälle 20 500. Ja suosituin video katselukertojen mukaan oli toi Suur-Saimaan ajot, eli tää pikavene-tapahtuma, mikä ennen oli MMSA nimeltään. Reilu 8400. Se on aika loistava määrä. Ja kakkoseksi pomppasi tommonen kuin höyrylaiva regatta, josta mä olin hyvin yllättynyt. Mä ite jotenkin tuntui, että se video, mä en saanut edes siitä semmoista, kun siitä materiaalista olisi periaatteessa ollut saatavissa omasta mielestä, mutta se on hienoa, jos te olette tykännyt ja hienoa, että olette katsonut sitä aika paljon. Sitten mennään katseluaikaan. No, katseluajasta tulee pientä eroa tuohon katselukertoihin. Ykkösenä toki on se Suur-Saimaan ajot. 889 tuntia heinäkuun aikana olette käyttänyt sen katsomiseen.
Mutta toiseksi nousee Suur-Saimaan ympäriajo, mikä on sitten taas autotapahtuma. Klassikkoautoille, vanhoille autoille. Mä olin kuvailemassa sen lähtöä ja se on mun kanavan pisin video. Se kesti muistaakseni 3 tuntia, minuutteja alle tai päälle. Koska mä päätin, että mä en leikkailekaan sitä lainkaan. Mä kuvaan sen, tai julkaisen kaiken mitä mä kuvasin. Niin mä olisin muistaakseni, joo, kyllä se niin oli, että mä olisin kuvannut jopa sitä hiukan enemmän. Että mulla jäi viimeiset lähtijät näkemättä, koska rupesi yksinkertaisesti muistikortit täyttyy. Nyt mulla on lisää muistikortteja, enää ei täyty ja isompia. Saatte jatkossa siitä syystä ainakin niin materiaalia enemmän, jos vaan on tommosia tapahtumia niin kuvailla. Ja sitten tää omasta mielestä yllätysvideo Höyrylaiva regatta on siellä 3. vajaalla 300 tunnilla. Ja jos toi Suur-Saimaa tuntimäärä jäi äsken sanomatta, niin 352. Sitten tilaajakehitykseen. Tilaajamäärä kasvoi 55 heinäkuussa. Nyt jos ei mulla olisi tätä kädessä, niin taputetaan polvea vasten. Se oli kans niinku todellinen yllätys, kun kesäkuu oli hiljaisempi siinä välissä. Toki se aina riippuu siitä, mitä julkaisee. Ja toivottavasti tämä nyt noussut tuuli ei peitä ääntäni. Mutta todella hienoa. Mä siis on hyvin yllättynyt ja totta kai kiitollinen ja iloinen siitä, että noinkin paljon tuli uusia katsojia. Et joskus se saattaa olla, että se katsojamäärä lähtee laskuunkin ja joskus nousee, mutta jatkuva kasvuhan ei ole mahdollista, mutta toivottavasti ainakin ei tule pitkäaikaista pudotusta. Mennään sitten niihin tulopuoliin, mikä teitä kaikkia ehdottomasti varmaan kiinnostaa eniten. Eli ne arvioidut tulot, nämä on tosissaan arvioita tässä vaiheessa, kun nuo tilastot tulee. Et lopulliset tulot sitten vähän määräytyy ja muuttuu erinäisten olosuhteiden kautta. Mutta arvioidut 70,18 €. Se on nousua kans kesäkuuhun, mikä on hieno juttu. Kesäkuussa oli muistaakseni 43 € tai jotain tällaista. Mutta 70,18 €, eli nyt sitten tässä elokuun loppupuolella Google taas maksaa mulle jotain. Eli kesäkuultahan ei maksanut, koska jäi alle sen maksurajan, mutta nyt heinäkuu ja kesäkuu yhdessä ylittää sitten sen rajan, että Google tilittelee huimasti vähän yli 100 ilmeisesti. Niin kuin sanoin tuossa jossakin vaiheessa, työtää ei mulle oo. Ja niin kuin varmaan tajutte, että 100 tuloilla ei kukaan elä. Mutta se näistä varsinaista tilastoista. Mutta mennään nyt siihen, mitä sanoin tuossa aikaisemmin, eli kuvailureissut ja reissaaminen noin yleensäkin. Tämä kesä ei ole nyt mennyt taas tämän YouTube-toiminnan kannalta ihan niin kuin alun perin oli tarkoitus. Mulla on ollut enemmän kuin oletin kaikkea työhön liittyvää, omaan siviilielämään liittyvää tekemistä, menemistä, hienoa ohjelmaa, mikä on estänyt tätä kuvailua ja kuvailureissujen tekemistä jonkin verran. Toki mä kävin siellä Kuusamossa, sekin oli tietysti siviilireissu, mutta samalla kuvailin. Se oli lomamatka vaimon kanssa. Mutta siellä, kun meillä on samantyyppiset kiinnostuksen kohteet tuohon luontopolkuiluun ja tuntureille, näköalan katseluihin, niin siinä oli helppo kuvailla sit samalla. Mutta sitten meillä oli tuossa vieraita käytännössä kuukauden ajan. Ja totta kai kun oli tämmöisiä vieraita, mitkä asuu todella kaukana siellä Amerikassa, jos oot joskus huomannut, että tältä kanavalta, että meikäläinen on vähän kuvaillut videoita tuolta Rapakon toiselta puolelta Losista, niin sieltä oli vieraita. Ja totta kai kun on, sanotaan nyt omatkin, vaikka ne biologisesti on omat, mutta omia lapsenlapsia kylässä, niin totta kai aikaa vietetään sitten heidän kanssaan eikä tehdä YouTubea. Mutta mites nyt sitten syksyä? Nyt on elokuun 17. päivä. Niin ensi kuussa mä lähden yksinään kotimaan reissulle viikoksi lomailemaan tonne länsirannikolle.
Ja sieltä reissulta mun on tarkoitus kuvailla vähän enemmänkin videoita. Tulee varmasti luontopolkuvideo, mutta tulee nähtävyyksistä hienoista paikoista. Varmastikin tuossa menomatkalla, poikkeen jossain ja tulomatkalla, poikkeen jossain ehkä useammassakin paikassa. Ja tarkoitus on mennä eri reittejä, jotta saa sitten eri kohteita siihen. Ja sieltä sitten majapaikasta, mikä mulla on, niin on tarkoitus sitten reissailla edes takaisin. Ja toivotaan, että kelit on tätä mitä nytkin, että pystyy kuvailemaan. No, sieltä reissusta mä tuun pois sitten joskus ensi kuun puolivälissä. Ja sitten lokakuun alussa mä suuntaan vähän lentokoneella pidemmälle. En nyt tällä kertaa Amerikan mantereelle asti, koska on vaan viikko aikaa, mutta Keski-Eurooppaan. Se ei ole kuvailureissu, se on taas lomareissu vaimon kanssa ja vaimon toivomaan kohteeseen, mutta totta kai mulla on kamera mukana, mulla on drone mukana ja jotain materiaalia varmaan tulee sieltäkin. Mutta tässä vaiheessa en vielä kerro sulle kohdetta, mihin mä menen kotimaassa, enkä kohdetta, mihin mä menen Keski-Euroopassa. Niistä tulee sitten varmasti jotakin infoa tänne myöhemmin. No joo, tää oli hei tämmönen höpinävideo täältä mahtavan kauniista maisemasta ja paikasta. Ja jos et ole muuten tutustunut Lappeenrannan linnoitukseen, niin tutustu. Mut joo, ei mulla tällä kertaa muuta kuin, että muistapa likata sitä tykkään nappia ja tilaan nappia, jos et ole vielä niin tehnyt. Ja me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjens!